Mikä on sinun mielestä, Ollin mielestä, hänen lempipiirteensä? Takalisto. Takalisto. Me ei puhuttu sinun mielestä. Unoha se peräpää. Eikö se oli Olli? Mä ajattelin, että se olisi Olli semmonen. Uusi toimisto, missä yhteen tehty seksuaalisesti outoja kommentteja. Ei, tietän siis tässä ei mitään muuta, kun siis Olli vaan itse aina pukeutuu tosi tiukkoihin housuihin. Mä ajattelin, että se on semmonen. Mitä? Se oli vaan mun veikkaus. Äläkä nyt suuttuko mulle.